useampi ongelma tänään. Olisi tarkoitus rouvan käydä ottamassa toinen rokotusannos ja mun pitäisi käydä ottamassa koronatesti, että mä pääsen matkustamaan niin huomenna julkisilla ja Bangkokiin ja lentokoneeseen. Ja tuossa rouva siskon puutarhaan tuli iso rekka ja täällä on noin sähköt hieman matalalla ja eiköhän se nyt rikkonut sitten sähkölangat tos noin ja no, se oli tonneks sitten rouvan sisko, sähköt meni siinä. Päästään sit ajaamaan, kun ne saa sen rekan siitä jotenkuten ja ollaan edelleenkin vielä oman pihan puolella. Siellä joku ryssinyt sitten tossa tielle mentäessä, en tiedä oliko sama vai eri auto nyt taas sitten rekkana. Siellä on sähköt maassa ja virrat päällä ja kukaan pääse täältä minnekään. No. Jos mä en saa sitä paperin, en tiedä mitä tapahtuu. Kai se vielä huomennakin teoriassa voisi saada, mutta parempi olisi saada nyt tänään. Tänään ainakin se testi ja ilmeisesti pitäisi saada tänään paperikin, mutta varmuudeksi tänään ehkä saisi sen viimeistään sitten huomenna. Kyllä aikamoista huopaamista ja showta on nyt tämän koronan kanssa. Alkaa melkein olla pieni stressi päällä. No, matka päässyt kuitenkin jatkuu ja sitten meni niin koko viimeinen päivä siihen, että saatiin todistus, että ei ole korona. Matka alkaa hyvin, bussi myös. Kuten näkyy, niin hiljasta. Ei ainakaan täältä montaa lähdössä Bangkokiin. Mikäli se bussi tulee. Päästiin Bangkokkiin. Länsibussisatama, jos nyt oikein muistan, niin hyppäsin sitten taksiin ja taksilla 40 kilsaa Suvarnabhumi kansainvälisen lentokentälle. Joo, matka jatkuu taas hyvin, eikä jonkinnäköistä problematiikkaa taksin kanssa. Tein se tästä pikkuhiljaa. Matkustaminen on niin kiva aina välillä. Suvarnabhumi. 7 tuntia yöbussissa ja tunti taksissa. Mikä muuten paitoveen maksaa noin 15 euroa 40 kilsaa. Aika hiljaiselta näyttää. Jotain ruokapalaa katteessa pitäisi löytää, mutta en usko, että mikä on auki. No, otetaan ainakin tää yksi juoma tästä pois. Thank you.
Brännöpumin kansainvälisellä lentokentällä Bangkokissa. Ikinä on mennyt näin oivasti missään mikään lähtöselvitys. Siis ensinnäkin lähtöselvitys oli 3 tuntia aikaisemmin, yli 3 tuntia aikaisemmin auki. Pääs kävelleen suoraan tiskille. Liput kouraa turvatarkistukseen. Turvatarkistus oli 2 ihmistä ennen meikäläistä. Passin tarkistus 2 minuuttia. Siis... Joo, mutta ei täällä ole mikään auki. Täällä on kaikki kiinni. Ei täällä ole ketään. Me ollaan nyt 1,5 tuntia lähdössä. Täällä on mun lisäksi 1 ihminen ottamassa. Me oltiin ajoissa. Täällä on kaikki liikkeet käytännössä kiinni. Joku hassu liike. Rolexi oli auki. En ole onneksi ollut tarvetta Rolexille tässä hetkessä. Mutta ei mitään ravintolaa, syömäpaikkoja, kahvilaa, ei mitään. Bussimatka meni kans niin hienosti, että mä melkein nukahin heti, kun bussi lähti ja mä heräsin, kun oltiin melkein jo Bangkokissa. Mä en tiedä pysähtyykö, yleensä ne pysähtyy välissä, eli ilta 9:ltä lähti ja aamu 4:ltä. Noin 7 tuntia bussissa, mutta ensinnäkin ei yhtään pysäystä, ei vessataukoja, ei ruokataukoja, tai se oli niin kukaan ei herättänyt mua, kiitos siitä. Sitten tänne hyppäsin suoraan taksiin ja... Siellä lähtee kun... Ei täällä niinku hirveä ruuhkaa tän näkyy. Nyt voi käyttää maskia, kun ei tässä ole 100 metrin säteellä yhtään ihmistä. Täällä on kaikki launchet ihan kaikki kiinni. Koneeseenkin. Tuossa menee edessä käytännössä kaikki, jotka koneessa on menossa mun lisäksi. Eli mitä tässä nyt on? Semmoinen 10 ihmistä. Todennäköisesti oman penkkirit. Suomeen meni vähän säätämiseksi, mutta ainakin ilma annetti tosi kaksultaista viileämpää kuin lähtiessä. Tätä ei kävyt. Siis tuota. No ehkä vähän tätäkin.